Punaisen Ristin ystävät toimivat myös kertaluonteisissa tehtävissä. Tehtävät vaihtelevat alueiden tarpeiden mukaan. Kertaluonteista ystävätoimintaa toteutetaan useissa osastoissa ympäri maan. Seuraavassa esimerkkinä Keminmaan avustajarengas. Avustajarengas on vapaaehtoisporukka, joka on ollut toiminnassa meillä 26 vuotta. Ja siinä on mukana vapaaehtoisia, jotka sitoutuvat tähän tehtäväänsä aina keikka kerrallaan. Pääsääntöisesti arkipäivisin saattavat ikäihmisiä erilaisilla vastaanotoilla, asioilla. Vapaaehtoisen tehtäviin sen keikan aikana kuuluu se, mitä on etukäteen sovittu. Et etukäteen sovitaan, että missä nämä ihmiset tapaa, eli haetaanko se saatettava kotoa tai tavataanko esimerkiksi jossain kauppakeskuksen ovella. Ja sitten jos haetaan kotoa, niin kyllä tietysti vapaaehtoiset tarvittaessa auttaa ulkovaatteita päälle, varmistaa, että kuljetukset on tilattu, varmistaa, että asiakkaalla on avaimet matkassa, rahat matkassa. Meidän vapaaehtoispyynnöt tulee ihan keneltä tahansa. Kerran viikossa meillä on puhelinpäivystys 2 tunnin ajan, mutta sitten on sovittu erikseen, että yhteistyökumppanit voi pyyntöjä tehdä myös muuna aikana tekstiviestin kautta. No meidän saatettavat ihmiset on pääsääntöisesti ikäihmisiä, ehkä jo palveluidenkin piirissä, kotihoidon asiakkaita, palveluasumisen asiakkaita, tai sitten ihan vain ihmisiä, jotka tarvitsevat jostain syystä toisen ihmisen avustamaan siinä liikkumisessa. Kyllä me aika hyvin yritetään pitää siellä keikan aikanakin huoli niistä ihmisistä, että he pääsevät ajallaan vastaanotolle ja sitten on se auto, joka tulee hakemaan kotiin. Avustajarengas toimii sillä tavalla, että useinkin se yksi vapaaehtoinen tapaa saman asiakkaan vain yhden kerran, niin se, että vapaaehtoinen on luotettava ja perehytetty omaan tehtävänsä, on aivan erityisen tärkeä asia. Että se, että siellä on turvallinen, luotettava vapaaehtoinen kaverina, niin poistaa niitä niin kuin kynnyksiä hoitaa omia asioita ja lähteä sinne vastaanotolle, vaikka vähän pelottaisikin. Kertaluonteiseen toimintaan tarvitaan lisää vapaaehtoisia. Vapaaehtoisena voit toimia silloin, kun sinulle itsellesi sopii. Kysy lisää paikallisesta ystävänvälityksestä ja ilmoittaudu mukaan.